Moi kaikille, Crazy Sky täällä tällä kertaa, täällä serverissä, omassa serverissäni, joka on tietenkin bookit ja muuta, mutta IP on Havatsi. No niin, mutta kuitenkin nyt ollaan tulossa tämmöiseen pikku tutoriaalin pariin, kuinka opataan playeri, eli laitetaan adminiksi tai hostiksi. Niin, ja sitten noita givejä, vaikka niitä ei nyt tarttis, kun on noin, mutta ihan sama. No, ekanakin opataan nyt mut tuolta Bookit-serverin tuolta komentopaikasta. Tästä näin. Kirjoita tähän op ja sitten sun pelaajasta nimen tai jonkun toisen pelaajan, jonka sä haluat opata. Ja sitten painat enteriin. Noin. Nyt tuolla lukee you are now op. Nyt sä pystyt esim. Tälleen Give Crazy Sky 126.4. Niin sit sä saat näitä Ender Portal -hommeleita. Niitä voit laittaa tälle maahan ja kaikkea semmoista. Oh yeah. Crazy Sky kuittaa tältä erää ja se on moi.